Lippulaivassa päädyttiin geoenergiaratkaisuun siitä syystä, että me ollaan saavutettu nyt tämmöinen teknologinen kehitys, että tästä tuli nyt niin kuin, taloudellisesti kannattavin ratkaisu. Tämmöisessä ympäristössä, missä lippulaiva sijaitsee niin kuin asutun ympäristön keskellä, paljon monimuotoista rakentamista ja tämä projektikin on monimuotoinen, niin saadaan tämmöinen yhtälö kasaan, missä me voidaan tuottaa itsekin niin kuin lauhdelämpöä sinne kallioon niin kuin varataksemme seuraavaan talvikautta. Ja sitä kautta tämä kokonaisuus, miten tämä laitos toimii, lippulaivalaitos, niin on kustannustehokkain ja energiatehokkain. Vihreillä arvoilla on todella paljon merkitystä, että tämä on niin kuin ympäristöteko monessa suhteessa. Me saadaan niin kuin murto-osaan hyvin pieneen määrään niin hiilijalanjälki, mutta myös ympäristön viihtyvyyttä me voidaan parantaa tällä geoenergiaratkaisulla. Et nyt meiltä poistuu kauppakeskuksen katoilla yleensä olevat lauhduttimet, mitkä vie tilaa hirveän paljon ja ne tuottaa ääntä ympäristöön. Nämä kaikki on pois ja nyt me vapautetaan tämä kattopinta-ala, että sinne tulee viherrakentamista, ihmisten oleskelua ja ei ole niitä ääniongelmia. Vuokralaiset kun valitsee tämmöistä kauppakeskusta ja niiden sijoittumista kauppakeskukseen, sillä on merkitystä, minkälaiset energiaratkaisut on. Ja kyllä tämmöinen niin kuin ajan hengessä oleminen, ajan edellä oleminen on jokaiselle vuokralaiselle tärkeää. Ja ennen kaikkea niin kuin mekin ajatellaan ensisijaisesti niin kuin tämän lippulaivan asiakkaita, miten asiakkaat ajattelee vihreitä arvoja ja energiaratkaisuja, niin samalla lailla vuokralaisetkin ne ajattelee, että me molemmat palvellaan itse asiassa alueen asukkaita. No Cityconille strategian mukainen on kehittää kauppakeskuksen energiatehokkuutta, mutta myös löytää sellaisia ratkaisuja, mitkä vähentää merkittävästi hiilijalanjälkeä. Tämä on ihan täysin Cityconin strategian mukaista toimintaa ja me koetaan, että tästä niin kuin, tämä on hyvä asia siinäkin mielessä, että tämä ei ole pelkkää viherpesua, vaan tämä on taloudellisesti kannattavaa ja siinä mielessä niin tämmöisten ratkaisuja, innovaatioiden ja asioiden kehittäminen, niin silloin kun me saadaan näitä ympäristöasioita ja arvoja suoritettua tai aikaiseksi ja taloudellisin kannattavuuden mittareiden mukaisesti, niin tässä voittaa niin kuin kaikki osapuolet. Meillä on Ruotsissa Advedin kanssa jo ensimmäinen yhteistyö tehty. Siellä on olemassa olevaan kauppakeskukseen tuotu geoenergiaratkaisu. Tämä on nyt maailman suurimpia tai suurin tässä mittakaavassa. Että Advedin on kertonut, että he tuo tänne noin 50 kilometriä putkistoa. Ja ehkä tämä niin kuin merkittävyys tässä lippulaivahankkeessa on se, että tämä on lähes omavarainen. Me aloitetaan jostain 90% omavaraisuudesta tuottaa niin lämpöä kuin viilennystä tähän kauppakeskukseen ja säätämällä tätä niin voidaan päästä sinne 100%. Tämä on poikkeuksellista. Että aikaisemmissa kauppakeskuksissa, mitä on tehty geoenergiaratkaisuja, on niin, että se käyttöaste suhteessa siihen koko energiatarpeeseen ei ole näin korkea.